Meikäläisen rampin takapihalle rakensi Reili Seppo ja R. Sparks. Jos emme olisi rakentaneet miniä, niin luultavasti Suomen skeittibetoni olisi tehnyt sinne puulin. Skedekamoja on haettu Ponkisista jo 3 vuosikymmenen verran. Tsekatkaa uusittu Kampin luksusmyymälä. Kledjut on hoidettu Makialta ja nehän ovat aina ihan tip-top. Olarin Panimon bisset maistuvat edelleenkin ja Dönerharjun skärdät ovat ihan ykösiä. Välipalat syödään tunnetusti Hietsun kauppahallin Fat Ramenissa ja jotta saisi lounastaan rauhassa, niin päässä on yleensä Valkon vastamelukuulokkeet. Yhteistyössä mukana. Tervehdys, rakkaat ystävät. Edumiinillä jatkaa vuonna 2020 taipalettaa vielä joku sen jakson verran. Ja ajateltiin, kun tällaista mustaa ja märkää ikuista syksyä pukkaa ainakin tänne etelän suuntaan, että säästetään noita jaksoja tänne jouluun. Kuten olemme maininneet jo aikaisemmin, niin jouluaattona pärähtää jakso numero 20, jossa siis herra Mikko Koskeen, eli paremmin tunnettuna Rad Mikein 50-vuotisjuhlahaastattelu, vaikka radari täyttääkin vuosia vasta tuossa 2021 alkupuolella, mutta olihan se nyt pakko hoitaa tämän vuoden tuohon viimeiseen jaksoon. Me tutkimme tässäkin jaksossa laajaa suomalaista skeittikulttuuria, jota olemme tutkineet monissa muodoissa tämän vuoden aikana, ja onneksi tällä kertaa ei tarvitse ajaa Klaukkalaa pidemmälle tsekkaamaan tämän kertaista spottia, joka on tutun ystävämme Toni Pasasen autotallissa oleva pikku miniramppi. Ja nämä on aika unikkeja juttuja, tällaisia snadeja minejä nähnyt jengi autotalleissa, ehkä jossain Amerikan suunnalla. Ja niitäkin tietenkin skeittivideoissa, että harvemmin missään muualla. Enkä muista nähneeni tällaista mitään Suomessa. Joten innolla odotan varsinkin kun tietää, että mini on suhteellisen snadi, eli tuollainen mikroramppi, vielä pienempi kuin meikäläisen mini, joku ehkä sanoisin, että alle 0,5 metriä korkea. Ja jos joku ei Pasasen saavutuksista tiedä aikaisemmin, niin Pasanenhan on tosiaan myynyt skedejä, vähän hoitanut skedetiimiä, Funky Skateboards ja mitäs kaikkea muuta, ai niin. Tämän vuoden 365 flippi on tietenkin mainitsemisen arvoinen, eli käykää tsekkaamassa Pasasen Instasta vuoden 2020 365 flippiä, vaikka meitä se onkin välillä vähän vittuullut Pasaselle, että hei, toi pressure flippi shifti ollaan nähty aikaisemminkin, niin kyllä mä sanoin, että kun tollanen niinku pikkusen päälle 40 ukko ottaa tällaisen projektin, että väännä flippi joka päivä vuonna 2020 ja on tehnyt niitä myös duunissa, niin arvostus. Terve. Tää niinku vaikuttaa tällaiselta paikalta, mitä niinku ihan jokaisella jäbällä ei oo. Tää on Pasas se pappakaari. Ei tää nyt niin pappakaari oo. Joo, on tää vähän. No kyllä tää näyttää telkkaris pappakaareilta, mutta niinku vaikka mä oon ollut käynyt aikaisemmin, niin mä sanoin tuossa omalla parkkipaikallani niin kaikille katselijoille, että 50 senaa korkea. Mutta eikö tää nyt aika 50 senttiä korkea? Tää on 50 senttiä korkea, 140 senttiä säteellä. Reili ottaa kiinni. Eli ei tämä nyt paljon oikein isompaa, tai vaikka sulla on ollut isompi, niin... Sillä oli taas pää katossa kiinni. No niin. Mutta ihan semmoinen lempeä, että se on helppo niinku kikkailla jotain. Niin. Joo, tällaisia jossain Jenkeis skedeleffa olisi tosiaan nähnyt, että jengillä autotallisi jotain, mutta Suomessa en kyllä ole.
Kaikki äijän käyttämiä dekkejä. Ei, siinä on Funky ST, kaikki dekit on tässä. 2016 ensimmäinen Make Pro modeli. Pekka, se oli vähän floppi. Napa Customi ensimmäinen yhteistyödekki. Pitkä se Pro modeli. Tää oli ihan helvetin suosittu, sitä meni vitu häkää. Tota kissa. Sitten on tää elukkalauta Robinin Pro. Tässä on muuten Jani Toropaisen tekemä dekki. Oho. Eetu Faija. Sitten tässä on viimeinen Texin Pro modeli. Mitä tota Funky Skateboardsille kuuluu 2020? Laudat on loppu, kaikki on myyty pois. Onks näin? On, pitäis saada lisää. Okei. Tehtaita kaikki loppu. Joo. Vähän paska tilanne. Okei. Niin eli se on tää covid-tilanne, mikä on ollut niin dekes kuin renkaiskin. Joo. Mut saadaan tossa joskus tammi-helmikuun vaihteessa saadaan lisää. Okei. Tota, hei, mitäs tää tota äijän tota flippi per päivä vuoden aikana, niin mitä tää niinku lähti alun perin oikein niinku kelaukseen? Se oli alun perin, mä lähdin tossa viime vuonna joskus kesäkuusta tai jostain, mä katsoin, että yksi jenkijätkä teki tätä haastetta. Sitten mä rupesin sitä seuraa ja sitten joskus vähän ennen joulun kaljapäissä, että mä toisin viesti, vittu mä lähdin mukaan. Eikä sitä enää voinut perua. Että. Siis mun mielestä toi on erittäin miehekäs. Paljon ajalla ikää? 4-5? 4-5. Ja meitä lähti kolme kaveria tekemään sitä vuoden alussa. Ja yksi on jäljellä. Yksi tippu kuukauden jälkeen ja toinen kaveri on tehnyt, Tielisen Mika, terkkuja, niin on tehnyt kanssa yhtä lailla kuin minä joka päivä. Ai okei. Mä en oo tähän. Eli se pitää tehdä joka päivä se flippi, ei kuvata ennakkoa. Niin. Siitä se haaste tulee. Totta. Missä kaikkea sä oot tehnyt? Äijä vääntänyt täällä tietenkin ulkona. Täällä ulkona ja Lapissa on tehnyt. Ja mun mielestä on kova toi niinku duunipaikalla. Duunissa on tullut tehty. Mielenkiintoisia oli varmaan siellä Lapissa oltiin, niin Sallassa oltiin. Ja sanoin muijalle parkikselle, että mentiin jotain vitu sellaista eräretkeä. Niin sanoin, että nyt mennään 100 metriä tuohon suuntaan, mä tein se flipi jostain kannolta mättäälle. Se on kaikenlaista. Flippi kuin flippi. No ei todellakin siis pakko arvostaa. Mitä ensi vuodeksi? Varmaan vähän iisimpää. No kyllä mä luulen, että tammikuussa on pieni loma paikallaan, mutta ei se mitään. Mä oon tässä tullut tapa ja jalat on kehittynyt. Ja niin ja varmaan saanut varmaan niitä jotain vanhoja trikkejä takaisin. Kuinka monta uutta trikkiä oot oppinut tästä niin kuin aikana? Sellaisia, mitä ei ikinä ehkä saanut kunnolla päälle. Ainakin 100. Oikeasti? Joo. Kyllä mä sanon, että mä paremmin skeittaan nyt kuin silloin takaran. Oikeasti? Huhhuh. Aikamoista. Oot sikinä kelannut, niin kuin tässä tulee itsellekin, kun on 44 silleen, ja tuun vuoden perässä, niin tällaisia pieniä keskiä kriisejä, kun alkaa miettimään, että sä välillä huomaa, että joku tuttu on niin kuin menossa eläkkeelle tai jotain, ja jengi delaa ja bla bla bla, niin oot sikinä miettinyt, kuinka on tällaisessa fyysisessä kunnossa pystyy skedeemään? No, mutta sehän ei itsestä kiinni, että kun on pysynyt hyvässä kunnossa, fyysinen duuni, se vaikuttaa. Se on kyllä totta. Mikäs onks mitään muita tällaisia niin kuin elämän salaisuuksia, mitkä pitää miehen guasis? No en mä tiedä, mutta mulla oli kans pitkä tauko 20 vuotta tuossa välissä. Joo. Et nyt on 6 vuotta uudestaan rullannut, niin ei oo paikat hajonnut. Se on kyllä hyvä. Niin kuin monella, että silikset ja muut, niin niillä kaikilla on jotain polviongelmia tai vastaavia. Totta. Mulla ei oo niitä. Tää pitäis melkein ottaa itelle tää flippihaaste ensi vuodeksi, mutta voi olla vähän liian kova. No. Panna harkintaa. Pelkkä kickflip. Kickflip joka päivä se menis. No hei, pistetään vähän mini Joku tuntematon voisi sanoa ihan suoraan, että vittu, sulla on ongelma, sä tarvitaan olla aika hardcore niin kuin skedefriikki, jos sulla on vittu mini-autotallis. Oot sä ikinä miettinyt En ole. Kyllä tää nyt jonkinlainen rakkaudesta laji on. Kyllä.
Oi. Flippipäivä 355. Feikki halkka flippi rokkari. Kisosi. Tule. Kuten sanoin jo aikaisemmin, niin Pasanen on eläin. Mestari tarvitsee oman aikansa. Oi. En puhunut paskaa. Et todellakaan. Lähdellä. Vittu, kuten sanoin, niin vittu, 45-vuotiaan jalkatekniikka, huhhuh. Ei toi muuten vitoin hyvä spiikki tossa tuli. No nyt. Oikeesti silleen nyt. Nyt vaan leikataan se ja vedetään pää. Ja sit vasta. Joo. Nyt se on pakko tehdä vittu, muuten Edelvirt on flunssa täällä. Ei, multa on flunssa. Joulukuussa pihalla seisoo. Ei tää nyt niin kylmä oo. Wow! Kova! Ja jos ne ollaan ihan rehellisiä, niin ei tässä nyt varmaan paljon 15 kertaa enempää hinkattu. Mä sanoisin, jos lähtisi laskeen, niin... 15-16. Niin, jotain tollasta. Aika kova. Mikä fiilis? No vittu, onks 10 enää jäljellä vai? Otetaanko vielä rokkarin vedettä? Annetaan palaa. Kiitämme Toni Pasasta autotallihoustauksista. Muistakaa, että Edun Minillä kauden päätösjakso tulee huomenna jouluaattona. Jakso 20 vieraana 50 vuotta täyttävä suomiskeittauksen elävä legenda, mies, joka on kruisannut Helsingistä Lohjalle, Mikko Koski, joka tunnetaan paremmin nimellä Red Mike. Edumania Boxin spessuimmat härpäkkeet teille tarjoaa Hot Lips. Ässä! Miksi vitussa seuraat mua? Luuletko mua joksikus matinkyläläiseksi ryynikauppiaaksi? Sori Edu, et maklassi sua. Mä olisin vaan tietää, että pitäis huhut paikkansa. Ai niinku mitkä vitu huhut? No kaduilla luukus puhutaan Edumania Boxista. Onks todellakin niin hyvä, kun puhutaan? No niin, käy peremmälle vanha kuoma ja tule tutustumaan tuotteeseemme. Edumania Boxi on yksi eksklusiivisimmistä pökäleistä sitten Siltsun piripaskojen. Boksi sisältää muun muassa molemmat Edumania-leffat, niin originaali Edumanian kuin jouluisen Edumania Holiday Specialinkin. Molemmat elokuvat ovat tallennettu luottokortin kokoiselle muistitikulle, jonka voi työtää vaikkapa omaan hivakkaan baarireissulle lähdettäessä. Leffojen lomassa voikin sitten syödä Budapestia ja katsella tyhmän näköisiä äijiä Edumania valokuvalehtisestä. Ja jos jukeboksisi kaipaa uutta rallia sisäänsä, niin... Pertti tuli kylään, 7-tuumainen vinyyli löytyy vain ja ainoastaan Edumania Boxin syövereistä. Tarjolla on myös Edumania askarteluvälineitä, kuten sponsoritarroja ja postikortteja, jollaisen voi vaikkapa lähettää kuuralle mummolleen, jos sille päälle sattuu. Mukana on myös rahanarvoista tavaraa, sillä Edumania Boxi sisältää myös Hot Lipsin alennuskupongin. Edu hei, tää ei vielä vakuuta mun viihdearvoa. Tässä ei todellakaan ole vielä kaikki veliseni. Tämän seuraavan lisäosan ansiosta Edumania Boxilla on ollut kysyntää aina Baltiasta saakka. Tule ja tutustu minun valintaani. Edumania Boxi. Sinulle toimitettuna. Jouluiseen tarjoushintaan. Nyt vain 69,90. Toimi heti. Osta, osta! Se on raikas!